Mä aloitan työpäivän useimmiten lenkillä. On tosi kiva saada vähän energiaa päivään ja aivot pääsee vähän tuulettumaan siinä, kun pääsee juoksemaan. Mulla syntyi 2 pientä lasta. He ovat nyt 3 ja 2 vuotta vanhoja. Ja olinkin sitten 3 vuotta pois työelämästä tässä välissä, koska olin kotona molempien kanssa. Me muutettiin tänne Degerbyhyn asumaan 2 vuotta sitten. Haluttiin pois vähän siitä kaupungin vilskeestä. Ollaan viihdytty täällä nyt tosi hyvin. Se, että on joustava työ, on mulle tosi tärkeää, koska se mahdollistaa sen, että me voidaan asua täällä vähän kauempana pois ihmisten vilinästä ja omassa rauhassa. Mä en kyllä varmaan pystyisi tekemään 100% töitä, jos se ei olisi etätöitä. Mutta Visma mahdollistaa, että mä pystyn tähän. Mä tykkään tehdä kotona ensinnäkin töitä sen takia, että mä pystyn keskittymään paljon paremmin kotona. Vaikka mahdollisuus työskennellä etänä on ihan mahtava, niin ei se silti ole koskaan sama kuin ihmisten tapaaminen kasvotusten. Musta on aivan ihanaa laittaa kunnon työvaatteet päälle ja lähteä toimistolle tekemään töitä. Siellä tapaa ihmisiä, mä saan niistä päivistä aivan valtavasti energiaa ja tulee aina uusia ideoita. Palaverein välissä mut löytää aina sieltä kahvihuoneesta useimmiten, vaikka työpisteitä olisi tarjolla. Teen töitä siinä, koska siinä mä sitten näen ihmisiä, tapaan ja pystyn juttelemaan heidän kanssaan. Voisi olettaa, että toimistopäivät on mulle sellaista pakkopullaa, mutta mä itse asiassa viihdyn toimistolla tosi hyvin ja tykkään hirveästi niistä päivistä, kun pääsen ihmisten ilmoille näkemään muita työntekijöitä.